Mulla on kanamies. Paina ready. Oh yeah, oh yeah. Here we go, man. Täällä meni naapit vittuun, en muista. Good evening, boys and girls, ladies, and a gentleman. Mehän tässä on naapit. Tämä on niinku auki jo. Niinku sä oot vissiin vetänytkö näitä joskus? Oh no. Mitä se on niinku idea, jos mä menen tänne suuntaan? Nyt me tuonne toiselle puolelle. Älä! Ahaa! Ei sulle sitä! Ajaa! Mistä sä oot tainnut kiinni? R2-kkaista ottaa mulle. Mikä se on? Oho! Aha, tää on hankala jo. Olisikohan pitänyt aloittaa vaan ihan alusta, tää on tosi hankala. Niin no. Mikä toi? Toi robotti. Oho. Ensimmäinen vihollinen. Tästä yhdessä pitää vaan... Se ei osu mua! Ahaa! Ka. Me sinne päin, sinne! Hei! Ei, joku oli! Mitä helvettiä? Nyt ollaan nuoli alaspäin, tästä pitäis mennä, mutta miten? Miten siitä mennään alaspäin? Ei mitään, hai. Ei tää vittu, tää oli jo hankala. Tää nyt ei oikein niin kuin nyt on nuoli. Ei, voi vittu tää on hankala. Älä kun sä nyt tässä vaiheessa. Ei! Ei! Meikki saada vaan saada. Fuck. Ei! Mitä? Asshole. Auta! Auta! Hei! Voi paska! Hei, mä jäin tänne ylös! Tässä pitää heittää toinen pelaaja. Tässä pitää heittää toinen. Ei, mitä mä nyt täältä aloitan sä sieltä? Mä oon täällä. Joo, no niin, me ollaan molemmat täällä. Nyt. Ei vittu. Ota, sitten kun se on mennyt. Nyt. Väkki, äkki, äkki, äkki. Ei vittu. Sulla on pitänyt tulla sinne, mä heitän sut. Mitä? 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 Nyt. Ei vielä. Mitä? Nyt. Ei. Mä pääsen ylös. Äkkiä. Ei oo. Nyt. Ei se ole. Nyt. Oh yeah. Me hakee se checkpointti sieltä ylhäältä. Toi tohon hetkessä aikaa, sekä tehdään tällä näin. Hei, älä ota! Mitä? Ei pois tieltä. Se sai jotenkin näin bugitettu äsken, että kun mä luisun tätä pitkin. Saako tätä mitenkin? Musta tuntuu, että me hajotettiin se. Ui! Oi! Go! Ei seuraavaksi. Nyt mene. Tota kai se hetkeks vielä. Nyt. Vai vittu. Ei vittu.
Mitä vittua? Hei! Mitä? Okay. Mikä? Tuli joku salareitti. Olisiko tässä joku salareitti sitten? Ei, kyllä mä yritin katsoa kaikki. Pitääkö meidän vaan yksinkertaisesti lähteä takaisin? Kyllä tässä vaan... Ai, mä tapoin itselleni. Ei kun nyt mä tiedä, joo. Ei vittu. Tuossa kivi siellä tänne. Ei ole siihen alle, ollaan tuossa puolissa sieltä. Kato, se kivi pitää heittää tänne näin. Jep. Yeah. Noi vittu. Mitäs on siihen? Miten päästään tonne? Näitten pitäis olla auki kans. Älä menetä hattua. Ei se oo hyvä olla tuolla. Jep. Ei, kun se kivi pitää saada katoa vaan tänne näin. Aa. Nyt helvettiin. Nyt. Aa, näin helposti. Jee! Yeah. Oh, helppo niin. Mappi. Miksei tää mee? Ei mä tapelta kun varmaan 2 tuntia. Nooo.